Meidän ammatissa vaaditaan hyvältä kuskilta todella paljon. Kuljetetaan lähes 80 tonnin yhdistelmäpainolla puutavaraa tuolta metsästä pois. Tiet on kapeita ja jäisiä, lumisia ja jääpolanteisia. Täytyy olla rautaiset hermot ja tarvitaan tietyllä lailla varovaisuutta, mutta myös rohkeutta ja ripeää päätöksentekokykyä selviää sieltä. Tällaisen on toinen auto, mä soitan tonne. No Sakuterve, ootko kuormaa tekemässä? Tulepa siihen kodalle, niin väistetään, niin me päästään sinne Penälle. Kyllä, tehdään vaan sille. Mullehan oli heti selvää, että minä haluan kuljettajaksi. Siitä on 10 vuotta, kun isä kuoli ja sen jälkeen firmaa on pyörittänyt minä ja minun vaimon kanssa. Perheyritys on varmaan tiiviimmillään sitä, mitä se meillä on. Että meillä ollaan yrittäjiä aamulla herätessä. Illalla saunan lautteilla voidaan keskustella työkuvioita vaimon kanssa. Tytöt voi tulla kysymään, missä meidän autot on menossa. Yrittäjiä koko perhe elää yrityksellä. Joudutaan vähän hiljentämään ja mutkan takana onkin tämmönen pieni mäki ja joudutaan vähän ottamaan vauhtia, että päästään ja nousemaan mäelle ja Valihen Poweraseen on vaihteistoa. Meillä on Volvolla ajettu pitkään ja siinä tuli ongelmia, kun ei löytynyt tänne metsäpäähän tarpeeksi pieniä vaihteita. Tää ei pystytty isoilla massoilla liikkeelle lähtemään pehmeällä alustalla ja jyrkkiin mäkiin. Sen takia valittiin nyt uudet ryömintävaihteilla varustettu ICE-vaihteisto ja se ongelma on ratkaistu, että nyt me päästään liikkeelle aina, että takuu varmasti pyörät pyörii, onko edessä jyrkkä mäki tai pehmeä alusta. Tämä on isän pipo. Tämä oli hänelle tärkeä ainut pipo, mitä se talvella piti. Ja tämä on 35 vuotta varmaan vanha, lähes yhtä vanha mitä minä olen. Ja silleen hyvä muisto niiltä ajoilta. Tässä on Kuki ensimmäiset omat autot vuonna 1968. Se on aloittanut autoilun tämmöisillä autoilla. Kaikkihan tapahtui silleen äkkiä, että isä oli sairastellut aiemmin ja sitten eli tervettä elämää, kunnes taas sairastui. Ja elettiin kumminkin talveen. Yhäkin isä olikin kuollut. No eihän siinä osannut, kun ajettiin vaan puita, mitä oltiin opittu tekemään ja mentiin. Kunnes huomasin, että kaikki varaosat on loppu, niin sitä piti miettiä, että ei ole muita vastuumiehiä, että se on itse ruvettava hommaamaan kaikki. Joka oli iso muutos nuorelle miehelle, 25-6 vuotta ikää ja siinä piti miettiä täydellinen elämänmuutos, että on iso vastuu itsellä tästä eteenpäin. Minä olen ajanut 20 vuotta puutavara-autoja. Minä olen aina ollut kiinnostunut uusimmasta tekniikasta. Sitä myöten uusia vaihteistoja on oltu ensimmäisenä ottamassa, uusia malleja, uusia moottoreita. Halutaan olla kehityksen kärkipäässä puutavara-autoissa. Volvo FH16 750 napaan pelillä, ryömintävaihteella on lähes täydellinen puuauto. Olen käyttänyt leikkisesti esimerkkiä, että jos luoja loi paremman puuauton, niin se varmaan piti se itsellään ja antoi meille vaan tommosen.